Mitä on museokävely? Sä oot varmaan joskus käynyt taidenäyttelyssä. Museokävelyä pääst kokemaan myös ihan tavallisessa ruokakaupassa tai Ikeassa, etenkin silloin kun et halua olla siellä. Ja siinä kun sä kuljet katselemassa seinällä roikkuvia taideteoksia tai valitsemassa seuraavia makuuhuoneen verhoja, sun selkää alkaa särkeä. Ja sä tiedostat, että jos sä olisit nyt metsässä kävelemässä sun lempipolulla, niin kaikki olisi ihan hyvin. Kun ihminen kävelee tai juoksee, meitä eteenpäin liikuttava voima ei tule meidän lihaksista, vaan se tulee meidän jänteisiin ja sidekudosrakenteisiin varastoituvasta venytyksestä, joka vapautuu takaisin liikkeeksi. Tätä varten meissä pitää päästä tapahtumaan liikettä ja sen liikkeen tulee olla jatkuvaa. Siinä kun sinä pysähdyt 50 kertaa miettimään, että olisiko tämä sohvatyyny sopiva, tai jäät tarkastelemaan nykytaideteosta, jonka tiedät pystyväsi tekemään itsekin, niin sinun liikkeessä ei ole tätä jatkumoa, vaan sinä aloitat ja pysähdyt. Aloitat ja pysähdyt. Aloitat ja pysähdyt. Ja se jos mikä alkaa rassaamaan. Tämä on hyvä tiedostaa ja omasta liikkuvasta kehostaan on hyvä pitää huolta. Mutta niille epämieluisille Ikea-reissuille en ikävä kyllä voi mitään. Jos sinä haluat tietää enemmän liikkuvasta kehosta ja siitä, miten se kävellessä toimii, niin seuraile minun juttuja. Siihen saakka, moi vaan!